Terve Petra. Käydään läpi graniittisalkkujen vuotta 2022, joka oli vuotena aika erikoinen sijoitusmarkkinoilla, eikö niin? No viime vuosi oli kaiken kaikkiaan kyllä erittäin haasteellinen. Vuotta varjosti kiihtyvä inflaatio ja sen myötä keskuspankkien isot ja tosi nopeaan tahtiin tehdyt koron nostot, jotta inflaatio saataisiin aisoihin. Lisäksi Venäjän hyökkäys helmikuussa Ukrainaan ravisutti markkinoita ja vaikutti myös energian hintaan ja saatavuuteen. Ja myös taantumapelot nosti vuoden mittaan päätään ja aiheutti huolta markkinoilla. Kokonaisuutena voisi sanoa, että vuosi 2022 jää historiaan tosi mollivoittoisena sijoitusvuotena, vaikka vuoteen mahtuu itse asiassa laskukuukausien lisäksi myös positiivisiakin jaksoja. Korot nousi vuoden aikana voimakkaasti ja korkomarkkinoiden tuotot oli heikoimmat mies muistiin. Hajautus hyötyjä osakkeiden ja korkojen väliltä ei oikeastaan saatu, koska korkomarkkinoiden myllerys levisi osakemarkkinoillekin. Ja taantumahuolet heikensi yritysten tulosnäkymiä. No, positiivisena nostona viime vuodesta voi kuitenkin sanoa, että tapahtumat on nopeuttaneet matalahiilisen energiatalouteen siirtymistä ja vauhdittaneet tätä vihreää siirtymää. Haastava markkinatilanne on tietysti näkynyt myös graniittisalkkujen tuotoissa. Eikö? No kyllä. Negatiivinen markkinakehitys kyllä on heijastunut graniittisalkkujen tuottoihin. Ja vaikka vuoteen mahtuu plussakuukausiakin ja viimeinen kvartaali itse asiassa oli positiivinen, niin kokonaisuutena viime vuosi oli salkkujen osalta selkeästi mollivoittoinen. Suuremmat laskut nähtiin vuoden tokalla neljänneksellä, jolloin keskuspankit jatkoi poikkeuksellisen suuria koronnostoja ja herätti taantumapelkoja. Osakkeiden ja korkosijoitusten välinen hajautus ei toiminut viime vuonna, koska molemmat omaisuuslajit kehittyi heikosti ja negatiivisia tuottoja nähtiin laajasti läpi osake- ja korkosijoitusten. Ja myös rahamarkkinasijoitukset jäi viime vuonna aavistuksen verran miinukselle. Kiinteistöt oli viime vuonna graniittisalkuissa ainoa positiiviseen tuottoon yltänyt omaisuuslaji ja niiden tuototkin pikkasen notkahti tuossa loppuvuonna, kun kiinteistöjen markkina-arvoissa nähtiin hienoista laskua. Graniittisalkkujen nettotuotot koko vuodelta oli miinuksilla 13-14% verran salkun omaisuuslajipainotuksesta riippuen. Tosin graniittisalkku korko, joka sijoitti viime vuonna pääosin varansa rahamarkkinoille ja kiinteistöihin, niin sen tuotto oli maltillisempi, joskin negatiivinen 1,3%. Nämä graniittisalkuthan sijoittavat eri omaisuuslajeihin. Minkälainen hajautus on ollut tällä hetkellä ja minkälaisia muutoksia graniittisalkussa on tehty? No, vuoden lopussa graniittisalkkojen kaikki omaisuuslajit, eli niin osakkeet, korot, rahamarkkinat kuin kiinteistötkin oli peruspainoissa. Me siirryttiin peruspainoihin tuossa heinäkuussa, kun laskettiin osakepainotusta neutraaliin ja vastaavasti nostettiin korkosijoitusten painoja. Ja nämä peruspainot me ollaan säilytetty edelleen, koska talouden ennustettavuus on ollut erityisen epävarmaa ja sijoitusympäristö jatkunut haastavana. Me siirryttiin osakealueiden osalta marraskuussa peruspainoihin ja ollaan jatkettu nyt näin vuoden loppuun asti. Aikaisemmin me suosittiin jenkkien osakemarkkinoita ja vastaavasti alipainotettiin eurooppalaisia sijoituksia, koska kasvun edellytykset kuitenkin on ollut jenkeissä vakaammat kuin Euroopassa. Korkosijoitusten osalta me ollaan tehty loppuvuoden aikana muutoksia siten, että me nostettiin eurooppalaiset yrityslainat lokakuussa ylipainoon ja vastaavasti laskettiin valtionlainat alipainoon. Ja joulukuussa laskettiin valtionlainojen painotusta edelleen ja nostettiin kehittyvät markkinat ylipainoon. Okei, vuosi 2022, haastava vuosi takana. Minkälaiset on salkunhoidon näkymät alkaneelle vuodelle? No, vuoden 2023 ensimmäiset päivät on olleet tuotoiltaan tosi positiivisia niin osake- kuin korkomarkkinoillakin. Et viime vuonnahan korot nousi vauhdilla ja korkosijoitusten tuottonäkymät onkin nyt merkittävästi suotuisammat kuin vuosi sitten. Ja yleisesti ottaen voisi sanoa, että myös osakkeiden arvostuskertoimet alkaa olla jo melko houkuttelevilla tasoilla. Toisaalta kuitenkin pitää muistaa, että taantumahuolet ja sitkeä inflaatio edelleen vaimentaa riskinottohalukkuutta. Ihan viimeisimmät inflaatiolukemat on olleet hivenen aiempaa maltillisempia, mutta edelleen keskuspankit liputtaa jatkamansa koronnostoja myös tänä vuonna. Haasteita siis varmaan riittää, mutta aika paljon kuitenkin negatiivista on jo hinnoissa ja arvostuksissa. Kiitos Petra tästä katsauksesta.